Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Siitä on pari viikkoa vierähtänyt, kun viimeksi kuvasin videon. Ja siinä jäätin siihen, että mä olin just käynyt heittämässä ekat heitot, kai. Elikkä tänään vähän updatea, että miten on niinku hommat sujunut. Ja pääosassa tänään mä ajattelin käydä läpi vähän, että miten niinku heittäminen on edistynyt. Ja putti plus heittäminen. Ja eikä mä ajattelin, että voidaan puttailla vähän. Mulla on tossa pari puttireeniä, mitä mä aion näyttää teille. Ja katsotaan, mä itekin testaan niitä vähän niinku ekaa kertaa. Joten katsotaan, että onko hyviä treenejä mun mielestä. Ja overall, mun mielestä mun putti on aika hyvää tällä hetkellä. Se on ainakin suurimmaksi osaksi ajasta. Mä tykkään siitä mun releaseistä paljon tällä hetkellä. Mutta eilen esimerkiksi yhtäkkiä katos kaikki tatsi jotenkin katos ja lähti niinku kaikki väpälle. Mut katsotaan miten nyt lähtee. Mä oon luottavaisin mielin lähdetään puttailemaan tänään. Ensimmäisenä treeninä herätellään vähän hermostoa tämmösellä missä koetaan tähdätä niinku yhteen niinku tiettyyn kohtaan tosta korista. Ja tähän on kuulemma joku appi, niin mä aloitan sen nyt. Joonas on huijannut mua, ei täällä ole mitään appia. Mutta ei se mitään. Vedetään ilman appia. Mietitään, keksitään päästä, että mihin kohtaan tähdätään. Vasen ala. Se oli niinku aivan täydellinen. Keskelle. Viimeinen. Pistetään oikea ala. Vähän liikaa oikea. Siinä on lämpäreeni. Sitten voidaan ottaa vähän niinku mölkky, jos tiedätte. Niin sen säännöillä. Elikkä koriosumasta saa yhden pisteen. Ketjusta saa 2 pistettä. Korista saa 3 pistettä. Jos menee ohi, saa 0 pistettä. Ja pitää päästä 21 pisteeseen mahdollisimman vähän pienessä ajassa. Mutta jos menee yli 21, niin sitten pitää aloittaa, ei vaan menee 10 pisteeseen. Elikkä periaatteessa vaan perusputteja, mutta jos siinä se loppu on tärkeä. Katsotaan miten menee. Mä annan teilleen 9 kiekkoa, valitsen näille paikat. Toivotaan, että sillä pääsee maali. Yhdeksän putin jälkeen 17 pistettä. Ei hyvä. Mutta tehdään silleen, että ne mitkä meni sisään, mä saan koittaa uudestaan. Kyllä näillä pitäisi saada. No, ihan hauska reitti. En tiedä. Ehkä toi on vähän, kun toi on niinku perusputtailu muuten, mut sit se vikapari putti on niinku tärkeä tolleen. Otetaan vielä yksi, ennen kuin mä lähden heittää. Okei, seuraava peli. Mä oon merkannut kiekot 6, 8, 10, 12, 14, 16 ja 18 metriin. Ja tehdään silleen, että ekaksi otetaan 6, 8 ja 10, 3 kiekkoa ja
jokainen niistä pitää mennä sisään, että pääsee seuraavalle. Sitten otetaan 12 ja 14, että pitää saada kaksi sisää putkeen. Ja sitten 16 ja 18, että pitää mennä yksi sisään. Ja katsotaan kuinka pitkälle päästään. Voidaan laittaa ajasti vaikka 7 minuuttia. Puttaankohan mä nää loppuun vielä? Putataan loppuun silti ihan rytmin vuoksi. Se meni kauan. Ei voi olla. Menihän ne vihdoin. Sitten päästään 12. Nyt vaan kaksi putteria. Kaksi ja puoli minsa aikaa. Kolme paikkaa jäljellä. Vähän ehkä. No joo. Pistään sisään vaan. Ei. Aha. Come on! Tää on pakko saada. Aika ei varmastikaan ole paljon. On noin. Ei! Ehtii 16 vielä. Come on! Hei! Ei! Kuutentoista jäätiin. Ois voinut mennä paremminkin, mutta ois voinut mennä huonomminkin. Kyllä tossa olisi. No, tää on aika hyvä haaste, että kyllä mä 18 pääsen joku päivä vielä. Kun tätä vähän yritän. Teisiin, nyt lähdetään heittämään kentälle. Katsotaan, mitä siellä saadaan aikaa. Heittopaikaksi minulle valikoitui Veikkolan puistopyhättö. Ja tarkoitus oli heittää tonne tänään. Toi tolppa on tossa 40 metriä. Toi tuolla on 50 about. Ja sitten noi tuolla on about 60, noi viimeisimmät. Ja mä vähän niinku mietin tietä OB:na aika monessa shotissa heitossa. Ja sit niinku sen perusteella koitan niinku tähdätä just silleen, että sen verran lähelle, että se menee niinku saa putin sisään helposti, mut et ei oo niinku liian riski, että menee OB:lle. Et se on ihan hyvä täällä, että täällä on tätä tietä, niistä voi miettiä OB:na. Miettii näitä niinku landing zoneja. Ja tosiaan viime viikkoina mä sain heittää 30-50, niin nyt on niinku 40-60 ja 70 toistoa. 40 forella ja 30 rystyllä. Mennään sillä. Perfect. Viime heittokerralla kun heitin forea, niin katosi kaikki tatsi, mutta ehkä tänään on parempi forepäivä.
ihan nostolle mennyt molemmat. Eikä niin sanottu korjausoma. Keskelle tolppaa. Siis iso shoutout, en tiedä onko enää myynnissä, mutta Niksu Santtilan drop-kiekko. Tää on ihan pirun hyvä, mitä mä nyt mä oon nyt tätä niinku muutaman kerran heittänyt. Ja ekalla heitin käytännössä holarin, vähän niinku tollaan heitin niinku keskelle sitä puuta, mitä yritin. Muutenkin en oo vielä epäonnistunut kertaakaan tällä kiekolla. Niinku aivan ihana forelle, ja rystylekin tuntuu oikein hyvältä. Silleen, nyt mä varmaan heitä ihan surkea heitä, mutta koitetaan. Vaitaan tonne kauimmalle tolpalle, fore. Se on taas kerran aivan nostolla. En oo vieläkään epäonnistunut tuolla kiekolla. Eka setti heitetty. Pakko sanoa, että tuntuu aika tarkalta heitto. Ainoa vaan, että fora lähtee väbällä. Siitä mä en kyllä yhtään tykkää. Nyt näyttää vähän siltä, että mun kamerasta tykkää loppua akku, joten ehkä mä en kuvaa nyt seuraavia settejä. Katsotaan treenin lopussa, että miten meni, ja vähän mietteitä. Nähdään silloin. No, nyt on heitot heitetty. Meni ihan hyvin. Mut foressa se vähän niin jopa paheni se väbä. Tai en mä tiedä pahen niinku viime kerrasta, mutta siellä oli edelleen väpää, mutta viime kerralla se oli epätarkkaa sen lisäksi, että lähti niinku tosi aikaisin tai jotain, mutta tällä kertaa oli niinku sinänsä sen release oli aika hyvää oikeesti forella. Kyllä mä sit lopussain vähän sitä väpää pois, ja rystyssä nyt ei oo hirveesti valitettavaa oikeestaan. Pari kertaa jäi vähän silleen sormeen kiinni, mutta muuten oikeesti aika tarkkaa. Että ihan hyvin on mun mielestä edetty kuitenkin ekasta heittokerrasta ainakin rystyn kanssa. Mitä muuten treeneihin muuten? Ollaan oli sitten vähän treenimääriä ja päässyt treenaamaan aika hyvin. Ja muutama päivä sitten mulla tuli selkään niinku tuntemuksia samantyyppisiä kuin aiemmin. Mutta mä en olisi ihan liian huolissani, koska viimeis kun niitä tuli, niin se oli silti parantunut hyvin, ja kai se on aika normaalia. Ja ajattelin ehkä lauantaina mennä radalle. Jos haluatte sieltä videoa, niin kertokaa, ja voisi ehkä tehdä Joonaksen kanssa semmosen Q&A-tyyppisen, kun se kysyi IG:ssä kysymyksiä tähän liittyen, mutta jotain tuommoista tulevaisuudessa. No mut hei, ei mulla muuta. Toivottavasti tykkäsit videosta. Mennään seuraavassa videossa. Se olisi moro.